Onko eri skenejä sen perusteella, että miten tämä asettuu tämä juttu? Okei, no mutta tota... The Dictator on tuolla sitten. No niin. Nyt vaikuttaa professionaalilta peliltä. Nyt vaikuttaa sellaiselta, että niinku tämän tekemiseen on todellakin nähty vaivaa. Grafiikat on aivan huippuluokkaa selvästi. New game. Ja niin, ja mainokset tuli heti siinä sitten. Erotun muista. Ai niin, jos ostat Nokia, niin sä erotut muista. Koska kukaan muu ei osta Nokian puhelimia enää. Joo, joo. No niin. Choose your ideology. Socialism or capitalism. Kovat vaihtoehdot ja totta kai me valitaan nyt sitten socialism. Remember your ideology when you do decisions. Mitä? Toi äskeinen musiikki saattaa olla joku ilmanen musiikki, minkä sä voit ottaa, mutta mikäs tämä sitten on? Tää on joku, eikö tää joku Amerikan joku kansallis, tai joku semmonen hymni? Miten tää liittyy nyt mihinkään? Paitsi minä, niin DJ Hodok on ostanut Nokian puhelimen, RIP. No ei, nykyään Nokian puhelimet voi olla ihan toimiviakin, kun niissä ei ole enää sitä Microsoftin paskaa käyttöjärjestelmää. Nykyään kaikki on siirtynyt Androidiin, mutta... No joo. Mutta anyway. Me ollaan nyt joku diktaattori, meillä on hienoa sosialistinen valtio tässä näin. Joku kalastelee tuolla ylänurkassa. Ja sitten kaksi punaista ukkelia menee edestakaisin ja kaksi harmaata ukkelia. Ja keskellä tätä saarivaltiota on tommonen nuotio laitettu siihen. Ja sitten tässä on happiness on 3, economy 3, security 3 ja production pointseja on 0. Ja tuolla on nappi nimeltä develop. Aha. Develop happiness, economy vai security? Mulla on 0 production pointsia, eli eikö mun pitäisi saada niitä ensin jostain? Decisions. Nothing to decide. Collect more coins. Aha. Mutta tuolla menee kuin 1-2. Ai mun pitää painaa, kun noit coins ei tule. Eli tääkin on klikkeri, voi ei. Jokainen näistä peleistä näyttää olevan klikkeri. Your advisor has a proposal. Hieno advisori siinä. United Nations proposes that we destroy our chemical weapons. Do you accept this proposition? Yes or no? Pitäisikö luopua kemikaalisista aseista? No, kyllähän se nyt kuulostaa ihan hyvältä ajatukselta. Yes. Mut sit meidän security menee alaspäin. Voi ei. It weaken our military. Kaukaa katsottuna näyttää tonttuhatulta. No niin kyllä näyttää. Tonttuhattu puolue. Me on ilmeisesti miehiä ja naisia tässä näin. Niin kun, no, jotka on ylöspäin kolmioita, on naisia ja harmaat on miehiä. Your advisor has a proposal. Our citizens can't afford to buy gasoline. We need lower gasoline price. Do you accept this proposition? No, ei kyllä pitäisi, koska muistakaa ilmastonmuutos. Muistakaa ilmastonmuutos. I don't accept. No niin, nyt mun valtio menee ihan päin helvettiä. Kansalaiset ei ole tyytyväisiä. Ekonomi meni päin persettä. Security meni päin persettä. Mut you made a good decision. Socialist bonus tuli siitä. Okei. Okay. Aika kova. Voinko mä developata nyt? Äkkiä pitää securityä developata. Poliisivaltio pitää perustaa. Law is order and good law is good order, sanoi Aristoteleskin meille, eli okei. Okay. Okei, okay, maajoukot. Eli siis, meillä oli valtio, jolla oli kemikaalisia aseita, mutta ei poliisivoimia eikä maajoukkoja. Aika erikoinen sosialistivaltio tämä nyt kyllä on ollut, mutta...
Mut mulla ei oo tarpeeksi produktio pointsia, että mä saan maajoukot. Entäs happinessia pitää kehittää? House. Joo, rakennetaan talo näille. Home is where the heart is. Muinainen sanonta. Roads. Täällä ei oo edes teitä tässä maassa. Roads. Mut meillä ei oo nyt varaa rakentaa teitä. Mikäli meidän pitää kerätä noita kolikoita tuolta maasta sit. Okei, nyt meillä tuli nämä housit ja muut tähän kartalle hienosti. Okei, nyt me voidaan laada sekurityä enemmän. Se on tuolla punaisella. Ekonomi on nyt edelleen punaisella, eli sitä pitäisi kans kehittää. Nyt tuonne tuli tankki jo heti kaduille, kun me saatiin Ground Force sitten. United Nations proposes that we destroy our biological weapons. Do you accept this proposition? Okei, eli meillä oli sekä kemiallisia että biologisia aseita, mutta ei maajoukkoja eikä poliisia. Erittäin kummallinen porukka, mutta joo, biologisten aseiden tuhoaminen on ihan hyvä ratkaisu kyllä. Itse toi musiikki ei liity kyllä mitenkään tähän aiheeseen edelleen. Okei, sekurityö lisää äkkiä. Naval Forces sit. Laivasto perustettava. No niin, nyt tonne tuli laivakin menemään ympäri. Your advisor has a proposal. Internet is threat to our system. We need to shut it down. Do you accept this proposition? Internetin lakkauttaminen. Ei edes sensuroiminen tai rajoittaminen, vaan suora internetin lakkauttaminen. Täytyy sanoa, että kyllä tekisi ehkä mielet kyllä tätä ehkä painaa tosta jeesii. Maailma olisi varmaan hyvin paljon parempi paikka, jos internet vaan suoraan lakkautettaisiin, mutta ehkä mä olisin vähän hipokrit, jos mä tekisin sen. Se olisi vähän niin kuin internetin suurkuluttajana vähän niin kuin kaksinaismoralistista. Jos mä laitan, että no, niin mitähän tapahtuu? It may weaken our economy, it may weaken our military. Mut ei välttämättä. Katsotaas. -1 economy, 0 security. Okei, eli meidän talous on ihan helvetin huonolla tolalla nytte. Wind turbinesit hän on hyvä idea. Ja solar panelsit on myös hyvä idea, mutta meillä ei ole siihen rahaa. Ihan mielenkiintoinen. Tässä on kyllä energiantuotannossakin vaihtoehto. Että tässä on sekä uusiutuvaa että uusiutumatonta energiaa tarjolla. Economy Solar Panels. Niin. Your advisor has a proposal. Our friend country is under revolution. We should send our military to stop that. Do you accept this proposition? Ystävä maa on nyt kumouksen tyrskyissä. Eli se on sitten ilmeisesti vastavallankumous tai joku sellainen. Eli kyllähän meidän pitää tukea kaverimaata. It weaken our military taas. Meidän security menee nollille. Onkohan siitä jotkut kovat penaltit? Security on nyt 0. Se on erittäin huono. Äkkiä lisää securityä. Me tarvittaisiin 12 production pointsia sitä varten. Niin. Securityt äkkiä tulille. Ilmavoimat perustettava. FBI voi perustaa seuraavaksi. Miten kunnan sosialismiin kuuluu FBI? Totta kai. Olla yksi lihava kansalainen nyt. On ihan pyöreä. Noin kaikki muut on kolmikulmaisia, mutta yksi on pyöreä. We don't know if there is a conspiracy against you. We should start monitor our citizens more. Do you accept this proposition?
No, tuossa presidenttisimulaatiossa, mitä me pelattiin, jos muistatte vielä, niin presidentin vaalien aikaan pelasimme presidenttisimulaatiota, ja siinähän tuli konspiraatio meitä vastaan, tuli capitalist plot, eli kyllä se on hyvä vähän niin kuin tarkkailla, että löytyykö tällaisia konspiraattoreita meidän joukoistamme. Se on ihan hyvä. I accept. No niin, ja happiness meni nyt sitten siinä. Koko ajan on vaikeeta. Koskaan ei mene hyvin. Saataisko me nyt happinessia developattua? Roads, ai niin, meillä on ilmavoimat ja meillä on kaikki jutut, mutta meillä ei ole edes teitä vielä täällä meidän valtiossamme. Eli olisi ihan hyvä juttu. Ja Public Beach tulisi seuraavaksi. Siihen me tarvitaan vielä yksi raha. No niin, se on hyvä. Public beach, no niin. I look my best when I'm totally free on holiday, walking on the beach, sano Rosamund Pike. Selvä. Hyvä. Our mean neighbor country wants to search and pump oil from our sea areas. Do you accept this proposition? No ei helvetissä. Ilkeä naapurimaa vielä haluaa meidän öljyt. Ei. Ei missään nimessä. No niin, ja kaikki on siitä. Sekurityö meni nyt. Sekurity meni taas nollille. Voi helveti, helveti. Meillä on tiet ja airportit ja kaikki. Windturbiinit siinä, mutta sekurityö pitää nyt äkkiä saada lisää. FBI pitää perustaa. Ai ai, mutta siihen pitäisi 15 saada. J. Edgar Hoover siellä. Pahamaineinen antikommunisti. Our breathing air is not good. We should raise gasoline price 25%. No, justhän te äsken valititte, että teillä ei ole edes rahaa ostaa sitä gasoliinia. Nyt pitäisi nostaa sitä. Ja... Do you accept? Yes, yes. Yes, yes. Socialist bonus earned. Eli tässä on tämmönen mielenkiintoinen... Aha, hetkonen. Mä sain sosialisti bonuksen, niin mä pystyn sillä hankkimaan ilmeisesti enemmän jotain juttuja. Mut nyt mä käytin sen kaiken happinessin. Eli siis tässä on tämmöinen ekososialistinen näkökulma, että ympäristöystävälliset teot lisäävät sosialistibonusta näköjään tässä pelissä. Yksi auto tuolla on tuolla valtiossa, se ajelee tuolla ympäriinsä näköjään. We have located terrorist camp in a close island. We should send our air force to destroy them. Do you accept this proposition? No joo. It weaken our economy. Helvetti viekään. Koko ajan on meillä ongelmissa tässä pelissä. Sekurityö lisää. FBI. Police forces has decided to destroy local mafia. Some of your army generals may not like this. You should command police forces to stop investigations. Mitä helvettiä? Eli siis joku mun armeijan generaalit toimii mafian kanssa yhteistyössä. Onpa inhattavaa. Tämän korruptoituneita armeijan generaaleita. Ja toi vielä toi mun advisory on niiden puolella. Se sanoi, että you should command police forces to stop investigations. Oot säkin korruptoitunut, meidän advisori. I don't accept. Nyt
on kaikki punaisella taas mittarit tässä meidän mallimaassamme, vaikka me olemme tehneet pelkästään mielestäni oikeita päätöksiä. Kyllä nyt on armeeta meininkiä. Saataisiko me ekonomia yhtään paremmaksi? Lentokenttä, jos perustuttaisiin. Okei. Okay. Mitä nyt lähti musiikki taas pois? No se ei ollut kyllä kauhean hyvä musiikki, ettei sinänsä ei ole paha. Our citizens are tired because of working. We should order national holiday to your birthday. Do you accept this proposition? Hyvä neuvottelutaktiikka. Silleen, että me tarvittais vapaa päivä, semmoinen kansallinen yleinen vapaa päivä, vaikka sun kunniakses. Se vetoaa niin kuin tähän mun omaan itsekkyyteeni. Erittäin hyvä idea. Hyväksytään. Ja heti kun annettiin työläisille edes yksi vapaapäivä, niin ekonomi meni täysin nollille. Juuri näin. Näinhän se menee. Oi voi, oi voi. Ekonomia pitää nyt äkkiä kasvattaa. Saadaan vaikka tommonen harbori päälle. Eli tuo satama. Ja turismia voisi ruveta sen jälkeen kehittämään. Happinessia pitäisi nyt äkkiä kehittää ennen sitä. Ei kansa ole aivan onnettomassa tilassa. Our neighbor's country wants to do business in our country. Our neighbor country wants to do business. Okei. Okay. It weaken our military. Mitä kaikista tulee vaan negatiivisia niin kuin ratkaisuja koko ajan? Miten sekin heikentää meidän sekurityä noin pahasti? Oliko se joku vihollisvaltio siinä? Helvetti viekään. Helvetti soikoon. Se ei ole kyllä yhtään hyvä. Sekurityä lisää. Sekurity university. Ei pysty laittamaan. University, develop. Taas joku vitu Winston Churchill kommentti siellä. Se oli ihan huono äijä. Hetkonen nyt. Pitää laittaa musiikkia, jos tästä taas hävisi äänet johonkin. Entäs nämä decisions? Nothing to decide. Niin siis ne on ilmeisesti just niitä, mitä tulee vaan. Niin nämä on ne decisionsit. Our citizens can't afford to buy medicines. We need to give economic support to this subject. Do you accept? Joo, terveydenhuolto on tärkeä asia. Ja se, että Kela korvaa lääkkeet, se on hyvä systeemi. Miten helvetissä se, että lääkkeet korvataan, niin sekin vähentää meidän militaryä ja sekurityä. Se on kyllä nyt vähän outoja johtopäätöksiä, täytyy sanoa. Kuulisi, että kun on terve kansa, niin turvallisuuskin olisi parempi. Poliisit haluaa lisää liksaa. Musta tuntuu, että jos mä vastaan tähän ei, niin security kärsii. Ja meidän security on tällä hetkellä jo nolla, eli se on huono juttu. Eli mun pitää varmaan vastata tähän kyllä. Mut se ekonomi menisi sit miinukselle. En mä voi vastata siihenkään kyllä. Ei vittu. Nyt teemme mitä tahansa, niin tulee -4. Tuleekohan tää, loppuukohan tää peli siihen? Ja ekonomi on nyt jo miinuksen puolella. You are defeated. You survive 14/16 decisions. Eli me oltiin aika lähellä voittoa tässä näin, mutta näköjään sitten ihan viime hetkellä me tuli nyt sitten tehtyä liian paljon huonoja päätöksiä ja tuli nyt sitten vastavallankumous ilmeisesti voitti. Tai muuten kansa oli niin tyytymätöntä, että tämä johtaja vaihdettiin nyt sitten parempaan. Harmin paikka. Ei mahan mitään.
mutta se oli The Dictator, ja yllättäen se, vaikka se graafiselta ilmeeltään se oli aika surkea, niin se saattoi ehkä olla paras näistä peleistä tähän mennessä, koska siinä oikeasti joutui miettimään, ja niillä päätöksillä oli jotain loogista seuraustakin, vaikka niin kuin ehkä kaikki ei ole niin loogisia kuitenkaan. Mutta loogisempi kuin ehkä moni muu näistä peleistä, mitä tähän mennessä on pelattu. Okei. Nyt on pelattu jonkin monta peliä. Olisikohan täällä vielä joku meidän kiusaksemme?